Heipä hei arvoisa katsoja! Mikäs video olisi tulossa? Kauppakassi. Eli kauppakassi auki. Mitäs tässä on? Mandariineja eipä ole. Satsuma. Tämmönen kilon pussi. No ku mä vedin yhden kilon pussin kerran lähes. No. Puolitoista päivää. Ostin kaksi. Mä maksoin 2,30 € tai suunnilleen melkeinpä ihan reikä. Saattaa olla sinne tänne. Joo. Sitten kissalle, eli Nessulle, jotain täysin uutta. Tämä on moussepaketti. En ole ennen tämmöistä nähnyt. Tämä maksoi alle 3 €. Tässä on 4 näitä. Katsotaan, mitä tää sisällä on. Unboxing. Joo, täällä on tämmösiä mousseboxeja. Näitä. Tässä on eri makuja. Oli kalaa ja lihaa ja kanaa ja... Onks tässä kanaakin? Tää on kanaa. Sitten on 2 eri kalaa ilmeisesti ja sitten on lihaa. Eli Nessulle on siinä niin herkkusatsi sitten. Tuommoinen. Sitten mä ostin 2 HK tämmöstä uutta popsi lihaisa palkkan nakki. Ja mä ostin näitä 2 sen takia, kun on tullut semmonen joku palvelu. En sano nimeä, koska ei ole sponsorneet, olisivat sponsorneet. Niin mä saan nää 100% hinnan takaisin, kun mä lähetän kuitin. Ja siinä oli sellainen juttu, että se pitää tulla 2 kuitilla, niin mä ostin nämä kummatkin omalle kuitilleen, niin ei pääse siitä valittamaan sitten, että olen toiminut periaatteessa täysin oikein. Joo. Sitten kahvin kanssa niin sanotusti pipareita pitkästä aikaa. Nyt kun on alkanut tulla ensimmäisiä pakkasöitä ja niin päin pois, niin kyllä pipari maistuu. Että se on niin. Ja nyt sinne meidän S-kauppaan, niin muuten tuossa Jokioisen S-marketista ostin kauppakassi. On tullut Filippiinos, tydydyn. Filippiinos tanssi. Filippiinos. Joo, no nyt niitä on tullut niitä sinisiä ja alkuperäisiä sinne. Niitä ei ollut tuolla koskaan ennen. Nyt niitä on tullut, ostin 2. Sitten mä ostin tällaisen Rainbow Multi PC. Vireyteen vadelman makuinen vissy. Maistuu. Mä ostin aikaisemmin tämmöstä samanlaista. Se oli kotimaista sitten taas. Se oli siellä nyt kalliimpaa. Tätä sai eurolla pullon melkein koko viime kuukauden, niin mä ostin niitä niin kauan kuin mä sain. Ja sit mä ostin Coca-Colaa, koska tänä yönä nörtteillään. Mulla on paljon projekteja, mitä pitää tehdä, niin sitten nyt on sitten tuossa. Sitten sitä eliksiiriä siihen hommaan. Sitten 2 maitoa. Oikeastaan joo, tässä nämä taisi olla. 2 mölötystä, koska... Joo, en mä tiedä. Siinä on 2 mölötystä. Ja kurkkumaattia täytyy ostaa aina, kun kaupassa käy. Vaikka sitä täällä olisikin. Nyt se oli vaan tän verran. Mä en muuten tiedä ihan, että tuuks mä edes kuvaa koko ajan ja onks mä näyttänyt puolikaan tuotteista kameralle, kun te ootte väärin päin. Sitten on jauhelia pizzaa. Sarjaisilta luonnollisesti, koska se on paras noista. Siinä se nyt sit oikeastaan oli. Eikä tässä ole muuta. Nessulle tuli mousset vaan. Pepukat sillä on. Joo. Ei kai tässä sit muuta. Mä rupeen vetelee tässä vähän C-vitamiinia naamiointiin ja odotan, että Coca-Cola siellä jäähtyy tai viilenee ja mä laitoin muuten ennen kuin mä lähden kauppaan, niin mä laitoin jopa noita jäitä tonne, koska Coca-Cola ei vaan jäitä olisi, kun joisi sokeria, niin ne jäät vähän kevennettää sitä makua. Vähäsen painakka. Joo, aika siinä. Täältä tähän.